Onneksi olkoon, olet löytänyt koskemattoman samanlainen. Jos siellä joku aikoo jotain mun selän takana kikkailla, niin ei välttämättä kannata, että multa nyt löytyy toisitte. Tänään on skava. Jos me hävitään se, niin ihan varmuuden vuoksi menet mun kolikon sulle. Kukaan ei tiedä sitä, että Dani on antanut mulle tän. On tullut aika sekoittaa heimot. Tervetuloa, Sanna. Jonjon, sä saat valita kenet tahansa miehen ja haastaa hänet kaksintaisteluun. Mä valitsin Danin. Ai ja torni kaatuu! Dani, sä hävisit, joten sun matka kilpailussa päättyy tähän. Ensimmäinen koitos uusien kokoonpanojen kanssa. Ja näin Kaleton voittaa! Paulin nimi vissiin ollut aika tosi esillä. Onhan se kova kilpailija. Eihän sille sit voi, jos enemmistö on sitä mieltä. Niin. Mä voisin äänestää ketään muuta, vaan ihan silleen, että ei tuntuisi missään tällä hetkellä. Mutta Paul ottaa kyllä kaikista kovimmille. Ihan hirveä. Täysin tahtoani vasten. Valitettavasti äänestän Eijaa. Paul, Heimo on puhunut. Se oli varmaan ensimmäinen äänestys, joka vähän tuntuikin kirpaskin jossain. Joo, se tuntui pahalta kyllä. Vähän just. Kyllä. No toisaalta mä oon hirveän huojentunut, että mä oon jatkossa, mutta toisaalta on vähän semmoinen olo, että onko mä nyt ansainnut tämän paikan, että kun Pauli tippui, että ehkä hän olisi kuitenkin ansainnut jatkopaikan paremmin, mutta tämä meni nyt näin ja huomenna on taas uusi päivä ja ehkä vähän pirteämpi meininki. Paul olisi kyllä vienyt meitä mennen tulle ja palaten sitten tulla Niin ois. yksilökisoissa ja sen kanssa, jos olisi finaaliin joutunut, niin aika selkeä peli, että kuka sen olisi vienyt sitten. Toivotaan, että tämä oli hyvä ratkaisu. Niin. Kyllä. Nyt taas itse yhtä lähempänä yhdistymistä ja voittoa, niin mikäs tässä täällä vielä olla? Ei on Tyyny lähtenyt. Niin. No, on tässä Tyyny. En mä kadu heimovalintaa. Ehkä siinä vaiheessa, kun teki niitä valintoja, niin sitä ei ajatellut vielä niin pitkälle, että jos joku meistä tippuu, niin kuka se sitten olisi. Enkä mä tiennyt, että Kaletonilla on näin tiivis yhteys. Se alkaa tulla vaikeammaksi vaan tästä lähtien joka kerta. Otetaan tästä voittoja ja kyllä ei tarvitse olla. Niinpä, joo, että tämä ei ole kiva paikka. Ei tää oo. Ei todellakaan. Rehellisesti mun moraali on aika alhaalla, että olen nyt siis toki 3. päivää täällä näin hylättyjen saarella, mistä ei oikeasti rehellisesti mitään tekemistä ja vettä on nilkkoihin asti tuossa, ennen kuin tulee korallit, niin ei oikein hirveästi voi uidakaan, niin sitä vesisade yö ja päivisin, niin koko ajan väsyttää ja korvat aivan tukossa ja jalkapohjissa on haavat ja komsii komsaa. Noniin, siitä vielä toinen. Yes. Let's go. Mä en niinku ymmärrä sitä, että jos joku lähtee Selvityt Suomeen mukaan, niin miten sä et voi ottaa kaikkia irti toista mahdollisuudesta. Mä otan niinku kynsin hampaa vaikka sen 3 viikkoa syömättä ja juomatta, jos mulla on mahdollisuus päästä pääpelle. Ei mulla ole mihinkään motivaatio tässä hävinnyt. Se vaan kasvaa. Mua vaan ärsyttää, että tässä kävi näin. Mua harmittaa, että heimot jakautu mun kannalta tosi huonosti. Ja mä oon täysin tietoinen, että tää on peliä ja nämä tyypit on pelannut peliä
Täällä on selvästi Dani ja Arni ainakin. Eijakin jopa harmittaa, että se ei puhunut mulle sitten ehkä ihan suoraan, että ne oli pudottamassa mua. Ja sitten Shirleyn viimeinen kylmä halaus tuntui vähän tekopyhältä. Mulla on ihan älyttömästi tahtoa selvitä täältä saarelta. Mä roikun kynsin hampain kiinni tässä skabassa ja mä tuun kostamaan mun pudottajille vielä. Me mietittiin, että voiko se olla joku vahva mieshenkilö, kuka ollaan tiputettu. Mä sanoin Danillekin viimeisimmäksi, että se voi olla joku vahva peluri. Ja Paulhan siellä sit oli. Moro! Jaha! Mitä ei? Hei, kiva nähdä. Mä en tiedä vielä, haluanko mä halata sua viime kerran jälkeen. Mä ymmärrän hyvin. Oli käynyt sama kuule Paulillekin. Pauli oltiin samalla tavalla puukutettu ihan yllättäen selkeä. Paul olikin sitten tosi pahoillaan itse asiassa, että hän oli joutunut antamaan sen äänen mulle. Eikö oikeasti nyt mä tiedän, miltä se tuntuu, kun mä olin tuolla leirissä eilen ja toissapäivänä, niin kun jengi ei tuu juttelee. Mun pitää käydä nykiä kaikki hihasta ja sitten ne vastaa jotain ympäripyöreitä ja siis ihan hirveä semmonen niinku fiilis vatsassa. Eiks oo? Noniin, mut halataan vaan. Tervetuloa. Mikä mesta tää on oikeesti? Tää on kyllä sellainen mesta, että tänne ollaan tultu. Täällä on entistä vähemmän ruokaa kuin ikinä. Ja kaikki käy kaksintaistelun. Just näin. Kaikki käy kaksintaistelun. Meillä on kaksintaistelut täällä. Edetään. Ja siitä kaksintaistelu häviää lähtee lopullisesti ja voittaja jatkaa niinku next round. No kyllä se mua vähän vääntää vatsasta ajatus, että pitää tommosia kaksintaisteluja käydä. Että on se vielä astetta jännittävämpää ja isommat panokset siinä, kun on niinku semmoinen lopullinen pudotus. Kyllä tässä on vähän sopeutumista. Edessä on kova vastus ja vaan yksi täältä pääsee takaisin pääpeliin. Periksi ei anneta. Tää on motto. Okei. No tästä alkaa day number 1. Joo. Puhtaat sukat olisi. Se olisi ihanaa. Ne on kaikki niinku aivan märkiä tänne hiekkaan. No Pauli lähtee ainakin toistaiseksi nyt meidän heimoon, niin kyllä se vaikuttaa tosi silleen, no kielteisellä tavalla, koska Pauli oli tosi tärkeä tyyppi vaikka kilpailuissa ja totta kai niin kuin se kalasti ja touhus kaikkea. Et siinä mielessä se oli tosi iso riski äänestää Paul pois. Mä sanoin, että meillä on nyt aika hyvä tilanne. Kyllä. Meillä on ihan täydellinen tilanne. Meillä on liian täydellinen tilanne. Kyllä tässä jotain vielä. Jotain tulee vielä tapahtua. Yksi amuletti tuolla omassa lakissa piilossa ja sitten meillä on mulla, Helmerillä ja Bealla on vielä kaikilla yhdet kolikot, joten sillähän saa yhden koskemattomuuden sitten hommattua, jos tuntuu siltä, että tarve olisi. Ja Mä näin unta, että sä sait 20 kolikkoa, ostit koko rahalla tonnikalla tänne. Sitten kaikki muut oltiin, mitä? Tajuat sä mitä kaikkea niillä voi saada? Ihanaa. Mä veikkaan, että sitten kun yhdistytään, niin Helmeri on sen verran kova kisaaja, niin hänen päässä on aika monen tyypin mielessä varmasti sitten. Niin voi olla, että jossain vaiheessa meidän pitää sujauttaa kaikki kolikot sitten Helmerin taskuun. Vois nyt kun ei ole tuolla, niin vähän suunnitella vielä, että plääni. Et nyt kun meillä on se 3 kolikkoa, niin sit jossain vaiheessa, jos tulee joku tilanne, että joku meistä on niinku uhan alla. Ja mihin asti ne on voimassa? Siihen asti, että on 5 jäljellä. Mä oon miettinyt nimenomaan, että pystyisinkö antaa mun oman kolikon Helmerille suojatakseni Helmeriä. Ja mä luulen, että se riippuu vähän tilanteesta. Että jos se olisi ollut ihan alkuvaiheessa, niin silloin varmaan joo, koska se on niin tärkeää, että on niin paljon ihmisiä, kehen luottaa siinä alkuvaiheessa. Mutta mitä pitemmälle mennään, niin sitä vähemmän mä oon halukas antaa sitä mun kolikkoa. Sitten jos tulee just jotain tommosia, joku löytää jonkun amuletin, sit yhtäkkiä vetääkin siellä heimoneuvostossa sen esiin, niin sitten pystyy iskeä vastaan. Joo. Kyllä. Ootko sä Anna semmonen organisaattori? En mä niinku himas oo. Ehkä vähän. Joo. Mäkin tykkään, että tavarat olisi järjestyksessä. Voinko mä tehdä jotain? Kertoo vaikka mitkä fiilikset. Ai jaa. Ne. No, tämä tuli niin näkkiä. Ne.
No en mä tiedä. Mä olin jotenkin ihan huonona siitä, että sekoitetaan niin kuin aluksi. Tai oli ihan semmonen sydän syrjällään jotenkin fiilis ja jännitti ja kaikkea. Mut koitan luopua vaan tästä muutosvastaisuudestani. Niin. Tiedätkö? Vaikka Lauri tuossa eilen jutteli heti kun tultiin, että nyt ollaan yhtä heimoa, mutta eihän se nyt ihan pidä paikkaansa. Että kyllä mä huomaan, että musta sen verran sellaista torridoverta suonissa virtaa edelleen, että kyllä mä niinku meitä mieluilisin eniten sit sinne yksilöskabaan. Ketä te olitte äänestämässä seuraavaksi ulos? Kyllä se Dani varmaan olisi ollut. Niin mä kuulin jotenkin jostain, että Joo. se olisi lähtenyt seuraavaksi. Kuka teillä? No siinä oli kaiken näköistä keskustelua sit siitä, että miten se olisi niinku mennyt. Mua se ei kauheasti ärsyttänyt, mutta Jonjon ärsytti muutamia ihmisiä, niin siitä oli vähän puhetta. Joo. Mut vähän silleen, ei siinä nyt ollut vielä mitään sellaista lopullista. Niin justiin. Joo. Mutta hyvä tietää ja ehkäpä me ei jouduta koko tilanteeseen, kun sitten me kuitenkin heimojen yhdistyminen on... Paukutetaan vaan näitä voittoja tässä, niin ei meillä ole mitään hätää. Niin. Meitä on vanhoja toridolaisia on tässä 4, mikä enteilee hyvää sen suunnalta, että jos me joudutaan tiputtaa joku, niin en usko, että se on kukaan meistä 4. Ja on kyllä hyvä meininki nyt, kun meitä on 4. 2. Todella periaatteessa eihän meidän tarvitse, niin no jos voitetaan kisoja, niin hyvä. Niin kun meidän pitää vaan päättää, että kumpi lähtee. Todellakin. Vai meillä on se Ei, meillä on tosi vahva tilanne todellakin. Eikö meillä on niin edelleen? Siis todellakin on. Joo. Et ei ruveta nyt suoloilemaan. Ei. Miksi me ruvetaan sooloilemaan? En mä tiedä. Se aina se on maista. Kumpi sun mielestä mieluummin? Kumpi on niinku... Kummassa säästäisit mieluummin, jos olisi pakko valita? Niin... En mä osaa kyllä vielä yhtään sanoa. Jonen on tosi mukava tyyppi, mutta se jotenkin käyttäytyy vähän sellaisella hassulla tavalla. Se on ainoa ihminen, joka nyt vähän on ruvennut, jos nyt karkeasti sanottuna, ärsyttää ihan. Sanottaisiin esimerkiksi, että Laurille ja Tullille, että ollaan kelattu niin äänestää Sannaa. Sitten seuraavaksi. Tai näin. Mun mielestä vähän liian aikaista. Turha tässä on vielä, että se liian aikaisin ruveta jotain plääniä tekemään. Joo. Kyllä mulla vähän on uhattu olo. Lauri on ollut niin sairaan mukava tuolla ja se voisi olla ihan luonnollista myös, että jengi alkaa kelaamaan, että okei, mitä jos me pidetäänkin Lauri ja otetaan se tavallaan sit mun tilalle. Toivotaan, ettei niin oo. Mä toivon hartaasti. Mikä fiilis olla uudessa mestassa? Yllättävän hyvä fiilis. Hyvä porukkahan meillä on ja Niin. hyvä ranta ja erilainen. Tuli ainakin vaihtelu. No todellakin. Ja siis todellakin hyvä jengi ja just mitä eilenkin puhuttiin, niin olisi hyvä pitää samoin juttuja. No ehdottomasti joo. Mä haluaisin just sellaiset, mä oon jäbästä heti hyvät vibat, niin olisi siisti olla sellainen, että mihin pystyisi helposti luottaa. Samat sanat ja nyt musta on niin kiva, että te tulitte Even kanssa tänne, koska mä olin toivonutkin sitä, että mä pääsen teidän kanssa nimenomaan. Niin. Liittotilanne on status quo, eli meillä on Tuuli ja Lauri ja sitten meillä on Eve ja Heikki. Ja sitten meillä on Tuuli ja Lauri ja Eve ja Heikki. Ja kuitenkin sitten siinä loppuvaiheessa, kun me mennään tonne heimojen yhdistymiseen, niin siellä on tosi vahva sitten toi Vastapuoli. Niin, Vikin johtama allianssi. Ketä ikinä siihen sitten silloin liittyykään. Niin, että silloin se siis johtaa tätä hommaa vai? Joo, ihan. Keskusteltiin vaan niinku, mikä olisi hyvä jengi niinku sitten niinku, jos ehkä päästään siihen yhdistymiseen asti, että niinku, et millä mentäisiin sinne, niin sitten ei olisi ainakaan suoraan alakynnös. Lähdetäänkö mutta kalaan? susta saa vibat, Hevestä saa vibat, Tuulista ja minusta, niin Joo. tää on aika nuts. Todellakin. Ja pidetään se. Pidetään. Ja otetaan kalaa. Ja otetaan kalaa. Mikäköhän se on? Tällä hetkellä mä oon liitossa Bean, Vikin ja Helmerin kanssa.
Mutta sitten meillä on ehkä vähän sellainen orastava liitto mun Bean ja sitten Eijan välillä. Ihan vaan varmuuden vuoksi, koska siis ihan hyvä, että on niinku vähän lämmitelty välejä joka suuntaan, mutta on vähän sellainen apea tunnelmakin koko päivä. Niin. Mut siis hitto, että on nälkä. Siis niinku Liian vähän. ei kun musta tuntuu, että niinku, nyt viimeiset 2 päivää, niinku, nyt se nälän tunne on niinku poskassa ihan kunnolla. Tarjoilija. Joo. Haloo. Pizzaa ja kokista. Mä sanoisin, että mä lojaali ainakin Shirleylle tällä hetkellä. Shirley toki pelkää omasta puolestaan, että kun me ollaan oltu kolmistaan pitempään, varsinkin silloin ihan alkuajoista, että hän pelkää, että me jotenkin sitten petetään hänet niin kuin jossain vaiheessa Mikin ja Helmerin kanssa. Mitä pidemmälle menee, niin sitten koko ajan sitä alkaa vähän hermostuttaa, että kun tässä niinku huomaa, että ei tässä oikeasti niinku ole niinku minkään pelin päällä. Että tässä on niinku koko ajan niinku kaikki ihan tuli perseen alla. Kuitenkin todellisuus on se, että ne on ollut päivästä 1 asti liitossa. Niin kyllä mä ymmärrän sen, että se voi ihan hyvin mennä sen edelleen, että hei, mä oon liittynyt Remmiin mukaan ihan vasta niinku muutama päivä sitten. Kohta muuten tulee veikka. Tulee kylmä. Kyllä mä veikkaan, että kyllä mun pää saattaa olla seuraavana sit siinä niinku leikkuulaudalla lähdössä himaa. Et pitää tässä niinku olla aika silleen varuillaan ja katsoa vähän, että miten peli etenee. On tätä kyllä 90 päivää mentiin aivan aurinkoisessa säässä ja siellä täällä tippa tai pari, mutta nyt sitten pari edellisen päivän aikana on satanut vähän enemmän. Niin. No Shirley vähän tossa ehkä ärräpäitä heitteli. Kyllä tää on lämpimämpää tää vesi. Ihan silleen, tää ei ihan ollut se, mitä mä odotin, kun mä lähdin Karibiaan. Eikä? Ei ehkä ihan. Onneksi täällä tuntuu tällä Karibialla olevan semmonen juttu, että se menee aika nopeasti sitten ohi, että... Tuolla näkyy jo sinistä. Joo. Niin kaverin leiri. Kaverille joo. Niin menikin. Näin se on. Teillä on tämmönen postilaatikko täällä. Joo. Täällä on vähän erilainen. Tässä sanoo. Arkun aukaisija on turvassa seuraavalta kaksintaistelulta. Koodi löytyy merestä. Mikä on? Arkku. Ei kun tuolla on joku arkku. Niin. Joo. Se kuka räkkää koodin, niin... Teitä ei tarvitse mennä kaksintaistelua. Koodi löytyy merestä. Miten niin löytyy merestä? Mennä kattoo. Mä kattoo. Mä ihmettelen. Ei. Pitääkö nää niinku kaikki saada auki? Aivan niinku oma arkku. Tässä on varmaan yksi jokaiselle. Tää on jaettu tällainen 3 osaa. Mutta tää on hemmetin iso palkinto kaksintaistelusta skippaus. Mä luulen, että mennään vaan mereen etsimään. Mennään mereen etsimään. Vielä mitään. Ja katsotaan mitä tulee. Mulla on semmonen, mä oon kerran pienenä avasin tämmösen lukon sillä mun tsägällä. Siinä oli koodi 135. Ja nyt kokeilit mä aina samaa. kokeilen sitä 135. Se sattuisi ollessa. Ei se oo ollut. Mikä on 135? Ei. See you guys! See you! No aluksi mä ajattelin, että suuripiirteisemmin, että se voi olla joku, pitää laskea jotain elukoita, kiviä tai jotain semmoista. Mun taktiikka lähteä purkaa koodia oli se, että mä katon niinku maisemaa, merimaisemaa. Siellä näkyy niinku 3 kiveä tossa noin, 1 kivi tossa noin, 4 kiveä tuolla noin. Voisiko se voinut 314 esimerkiksi? Mä näin eka, kun mä olin tuolla vedessä, yritin etsiä, että onko joku kiven alla joku koodi ja kääntelin ja yritin katsoa. Ja mä yhtäkkiä bongasin 7, joka lillu siellä vedessä. Ja bongasin 5 ja 2. Ne oli siellä meressä lilluttele, niin mä hippasin sen jälkeen, että nyt mun täytyy ehkä vähän vaivihkaa mennä kokeilemaan jotain. Mä näytän siltä, että mä yhtäkkiä vaan ryntään siihen arkulle ja selvitään sen. Vaan mä menin vähän hiljaisemmin sinne arkulle ja aloin niinku testaamaan mukamassa jotain numeroa. Kyllä mä tiesin heti, että mulla on 7, 2 ja 5, että joku niistä numeroista tulee käymään johonkin noista 3 lukkoihin. Näkyy 1 kivi, 2, 3 kiveä. Sitten on kauempaa 1 pylväs. Mä ajattelin, että 1, 2, 3, 3, 2, 1. Ei. Näin.
Onneksi olkoon, sinä olet turvassa kaksintaistelulta ja voit levätä leirissä, kunnes seuraava kilpailija saapuu hylättyjen saarelle. Yes! Kovaa! Voittohan maistuu aina ihan samperin hyvältä, etenkin kun on 2 erittäin kilpailuhenkistä jätkää siinä mukana kilpailemassa, niin tämä kuningatar vie juuri voiton. Oisin voinut vaikka voittaa korkokengät jalassakin. Mikä helvetti? Joo, bongasitko ne numerot? Näin vaan 1 kakkosta. Siellä oli 3 numeroa. Missä? Ympäri tätä rantaa, seisoi tuolla vedessä. Tuli 7, tuossa oli 2 ja tuli 5. Mä näin vaan sen 2. Eli teillä on sitten battle ahead. No right. Mä ajattelin sen nyt niin, että mä kasaan itteni tämän ketutuksen kautta ja tuun entistä vahvempana siitä skabaan. Do or die. Eli mennään sinne kaksintaisteluun Pauliin vastaan ja katsotaan mihin riittää rahkeet. Pauli on tosi kova vastus ja jos hävii, niin en huonolle hävii niin sanotusti. Ei ole kultakolikoita. Vai? Ei ainakaan nähdäkseni. Vähän huomaamatta mä vielä näyttänyt kenellekään, mutta mä sain pussukan, jossa on uusi kolikko. Eli tällä hetkellä omistan 4 kultakolikkoa ja olen aika varmasti taas jälleen kerran vähän rikkaampi herrasmies tällä leirillä. Todennäköisesti näiden saarien rikkain mies. Saarni. Onko kuinka paljon banaaneja on? Tässä on nyt 8. Aivan, meillä ketään niitä siinä. Mut sitten jos menee tänne kanssa, niin Kyllä tuossa puolet lounaaksi sit iltapalaksi loput. Kyllä. Nyt riisiä ja banaanit. Ollaan mennyt täällä niin pienillä energialla, että ette te uskokaan. Meillä ei ollut 5 päivää tuulta, että kyllä me uskotaan. Okei, kyllä te uskotaan. Tässä nyt vielä selkeästi heimot. Tässä nyt vielä selkeästi heimot on. Joo, siis todellakin. Mä vähän kävin kyselemään heille, että mitä se ajattelee. Mitä hän sanoo? No, totta kai sekin oli eka se, että mä tietysti ensin katsotaan noita pois. Mutta sitten taas toisaalta edelleen niin se juoni on tiedätkö sä, että miten päästään siitä sitten. Niin. Mulla on sellainen ekofiilis, että sitä nyt taisi aluksi pitää vähän silleen liittolaisena. Mun tavoitteena on tavallaan, että sinne niinku yksilökilpailuun niin saadaan mahdollisimman monta torniolaista. Niin. Se on kyllä. No mun mielestä uhan alla uudessa Kaletonissa on ehdottomasti vanhat kaletonlaiset, eli Tuuli ja Lauri. Toisaalta mä mietin, että onko se liian helppo niin kuin 4 vastaan 2 ja sitten vaan heitellä ne pois siitä, että pitäisikö jotenkin miettiä fiksummin tää ja sitten sitä yksilöskabaa jo, että jos heittäisikin Jonjonin pois ja pitäisi Tuuli ja Laurin, kun meitä olisi kuitenkin sit enemmän. Ja sitten Jonjon olisi ehkä pahempi uhka yksilöskavassa kuin Tuuli ja Lauri, en mä tiedä. No mutta mehän nyt ollaan turvassa. Niin, me vaan pidetään hyvät välit kaikkiin. Niin, hyvät välit kaikkiin ja esitetään, että ollaan samaan tiimiin. Nyt ei oikeasti olla. Vitsi mikä nauru. Käykö tämmönen plääni? Joo, tää kuulostaa hyvältä ja me ehditään tässä kuitenkin nyt vielä. Niin kun, mä koitan pitää silleen semi-hyvät välit Heikki, että mä tiedän kuka sitä ajattelee. Joo. Niin, oot sä jutellut Jonjonin vai? En, mutta mä voin olla vähän silleen. Yes. Mutta ei puhuta niille mitään. Ei todellakaan. Ei, siitä ei tiedä kukaan. Joo. Me Heikin kanssa halutaan luottaa toisimme ihan 100% ja pyritään kertoa aina kaikki, mitä ollaan sitten muiden kanssa myöskin keskusteltu. Ja Meillä on nyt siis kuitenkin niin kuin aika hyvä chanssi, kun meillä on Sanna. Kyllä. Ja sitten meillä on kyllä kuitenkin Jonion. Niin, siis kyllähän me Siis saataisiin silleen, tuosta äänestettyä, mutta Sitten jos Sannan kanssa juttelisi, jos se olisi meidän kaa kuitenkin, niin silloin, vaikka me tiputettaisiin Jonion, niin meillä olisi silti ylivoima. Joo, mutta kun Sannahan on meidän kaupassa tietää Amuritista. Ai niin. Mut siis sähän et saa tietää siitä. En mä tiedäkään siitä. Mutta siis meidän pitää esittää nyt niinku just Sannalle, että meillä ei ole tässä mitään. Hyvät välit Sannaan, mutta hyvät välit myös Lauriin ja Tuuliin. Just niin. Annetaan niiden ehkä ymmärtää, että me oltaisiin niinku nelikko, että me ollaan pudottamassa ensin Jonjon ja sitten Sanna. Sitten me voidaan katsoa siinä vaiheessa, että koska meillä on sitten siinä. Meillä on nyt oikeasti kuitenkin tässä näin aikaa, että Jonion kun äsken tuli puhumaan, niin mä olin just, että hei, et ihan vielä Niin, ruveta. Tai niin. siis mä siihen siis vetosin vaan, että ei tarvittanut enempää ruveta juttelemaan. No just näin, jep. Nyt tää on niinku huomaa, että tää peli on selvästi alkanut. Joutuu itekin vähän miettimään asioita niinku ihan paljon enemmän, mitä oli niinku ajatellut, että tulee edes niinku pelaamaan, kun tuli tähän koko peliin mukaan. Et mä ajattelin, että se menee aika itsestään, mutta kyllähän tässä joutuu vähän miettimään. Mut kyllä mä luulen, että mulla on ihan ok tilanne vielä tässä heimossa, mutta sitä kun ei voi ikin tietää.
Tervetuloa palkintokilpailuun, heimot. Kiitos. Kaleton, niin kuin varmaan huomasitte, Torrido on äänestänyt Paulin ulos. Lauri, Kaletoniin muutti 4 vanhaa torridolaista, niin onko arki muuttunut siellä leirissä? Ja kyllä meillä on arki muuttunut ainakin ruokailun suhteen, että se on monipuolistunut, että vaikka raaka-aineita nyt ei sillä tavalla enempää olekaan, mutta kyllä täällä on semmoista mestarikokkia, että nautitaan. Helmeri, millaisesta palkinnosta sä oot haaveillut? Aika isonoloinen paketti tässä mulla on vieressä. Tyyny ja peitto, makualusta, tämmöisiä. Jos siellä olisi, niin se olisi ihan mukava. Viki, mitä luulet, mitä täältä voisi löytyä? Onko sulla nälkä? Mullahan nyt on aina nälkä ja olisiko siellä joku kunnon grillifiesta tälle illalle. Nenä ei tuoksu oikein mikään tietty, mutta varmaan siellä jotain ruokaa sitten on. Sä saatat olla jäljillä. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Joo. Palkintona on siis 2 kanaa ja lisäksi voittajajoukkue tulee saamaan kulhollisen kananmunia, niin pääsee heti voiton makuun kiinni. Oi, kananmunia olisi kyllä. Vaikuttaako hyvältä? Tämän päivän kilpailu on nimeltään Vahvimman varassa ja säännöt on seuraavat. Joukkueen tehtävänä on pidellä puomia päidensä yläpuolella niin pitkään kuin mahdollista. Mikäli puomi vaipuu liian alas ja saviruukut putoavat, on heimo hävinnyt pelin. Voittajajoukkue on siis se, jonka puomi pysyy ilmassa pisimpään. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Kilpailu käydään tasalukuisin joukkueen, joten Kaleton, kuka teistä ei osallistu päivän kilpailuun? Mä en osallistu. Selvä. Tuuli on ulkona tästä kisasta. Nyt valmistautukaa, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Onko Kaleton valmis? Kyllä. Onko Torrido valmis? Kyllä. Kilpailu alkaa nyt. Ja sitten mennään tehtävänä siis koko heimon voimin pidellä puomia ylhäällä päiden yläpuolella. Jos puomi vaipuu liian alas, niin saviruukut tipahtavat ja kilpailu on ohi. Mikäli joku heimon jäsenistä väsyy, hän voi astua pois pelistä, mutta luonnollisesti puomi ei saa silloin tipahtaa. Kilpailupalkinto on varmasti molempien mieleen. 2 kanaa ja kulhollinen munia tarjolla voittajalle. Vean ilmeessä näkyy pientä empimistä siellä. Hän vilkuilee koko ajan sivuille, mutta nyt sinne tulee sitten hymy. Tuliko se väkisin vai ei? Evelina tarkkailee kyllä sieltä koko ajan toista heimoa ja leveä hymy pamahtaa sinne keltaisten puolelle. Viki näyttää lähinnä huolestuneelta. Vikin huolestunut ilme saattaa tietysti johtua siitä, että hän ei vielä tiedä, että minkälainen munaherkku pitäisi sitten tehdä seuraavana aamuna, jos voitto tulee. Onko Viki kokkeli vai paistetut parempi? Pienellä lämmöllä kokkeli, hyvin hämmennettynä puuhaarukalla, niin täydellinen. Kuulostaa hyvältä. Mites Lauri? Ne voi keittää, ne voi paistaa, ne voi tehdä kokkeliksi. Kaikki maailman tavat. Meillä on niin monta kanaa itsellä kotona, että olen kaivannut kananmunia, että kyllä me tää otetaan. Kilpailu on kestänyt kohta 10 minuuttia ja nyt heimot, teillä on 30 sekuntia aikaa päättää, kenet pistätte pihalle. Eli molemmista joukkueista yksi luopuu leikistä 10 minuutin kohdalla. Kaletonin puolella pohditaan kovasti, kummasta reunasta ilmeisesti lähdetään. Onko se Jonjon vai Sanna, joka luopuu? Keltaisilla Viki keskustelee siellä ainakin Bean kanssa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yhden tulos. Bea lähtee sieltä Torridon puolelta. Kaletonin puolella puolestaan Sanna hyppää penkille istumaan. Kilpailijoiden käsien on pysyttävä koko ajan kiinni puomissa. Jos käsi irtoaa, niin kisaaja on ulkona. Siinä kun te seisotte, niin on hyvä aikaa miettiä esimerkiksi reseptejä. Jonjon, mites kanat, onko ne munakone vai saisiko siitä sunnuntaipaisti?
kyllä mä luulen, että tässä tuli sen verran vastustusta tuolle kanojen tappamiselle, että kyllä ne munakoneina säilyy. Mites Tornidon puolella? Varmaan aluksi ainakin. Niin kyllä se yleensä sitten, kun vähän pidemmälle mennään, niin saattaa olla niin, että mieli muuttuu. Kilpailu on kestänyt kohta 20 minuuttia ja heimot, teillä on jälleen 30 sekuntia aikaa päättää, kuka lähtee ulos kisasta. Vaikuttaa siltä, että keltaisten puolella päätös on selvä. Siellä kaikki katsovat Vikin suuntaan. 5, 4, 3, 2, 1. Yhdet ulos. Näin siinä käykin, että vaikka kaikki katsovat Vikin suuntaan, niin Eija lähtee Tornidon puolelta penkille. Kaletonin puolella Lauri siirtyy sinne vaihtopenkin puolelle. Keltaisten puolella Puomi on ehkä vähän paremmin tasapainossa tässä kohtaa. Punaisilla siellä toinen pääty roikkuu huolestuttavan alhaalla, mutta kyllä se siellä ilmassa pysyy vielä. Viki, näyttääkö sun mielestä siltä, että punaisilla olisi jotain ongelmia? En mä tiedä, siellä on riskin näköisiä tyyppejä, ei näytä. Joni ei ole vissiin piedellyt vielä yhtään kertaa ilmassa tota pölliä, että... Oot sä Joni on säästellyt? Ei me nyt meidän taktiikoita paljastella. Hyvä tyypit. Heimot, teillä on jälleen 30 sekuntia aikaa valita, että kuka jättää kisan. 5, 4, 3, 2, 1 ja yhdet ulos. Jonjon luopuu leikistä siellä punaisten puolella. Ja niin se on, että Shirley, joka vaikutti todella hyvinvoivalta, niin jättää tässä kohtaa leikin ja keltaisten puomia jäävät pitelemään Viki ja Helmeri. Ne säätää koko ajan tuolla. Vikillä taitaa kohta tipahtaa. Kato alkaa jo valua. Joo. Ilmeet alkavat muuttua molemmilla puolilla vakavaksi, ehkä jo hieman tuskaiseksi. Vähillä kaloreilla on menty jo useampi viikko. Siellä käydään jo punaisten puolella vaarallisen lähellä. Vikillä lähtee alta. Molempien saviruukkujen on siis tipahdettava. Silloin peli on ohi. Hyvä asento vaan, pitäkää hyvä asento. 40 minuuttia kilpailua täynnä ja nyt täällä on täysi taistelu käynnissä. Molemmilla puolilla mennään ihan niillä viimeisillä voimarippeillä. Ai siellä punaisten puolella heiluu ja jaksaako keltainen vielä pitää, kun punainenkin alkaa jo täällä taistella. Helmeri hymyilee ja sanoo siellä Laurille, että ei ole tipahtamassa mihinkään se puomi vielä tässä kohtaa. Vaikka Laurista se ilmeisesti siltä näyttää. Ai, nyt se alkaa tipahtaa. Vikillä on jo siellä päässä kiinni. Ai, yksi ruukku alhaalla. Näin, jaksaako Helmeri vielä taistella? Viki on ulkona, nyt se on sitten Helmeristä kiinni. Näin se tipahtaa! Näin se ruukku tipahtaa! Kaleton voittaa! Tarjoilitte taas molemmat heimot melkoisen sinnikkyysnäytelmän. Tänään punaisilla oli enemmän puhtia, kilpailun on voittanut Kaleton. Te voitte tulla nyt noutamaan teidän palkinnon, olkaa hyvä. Kantakaa varovasti. Ja koska heimot sekoittuivat niin tasapuolisuuden nimissä, Tornido, te saatte myös tulukset leiriin. Kiitos. Te
Te voitte nyt molemmat heimot palata leireihinne ja me nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Palkinto on huikea. Kanoja. Katsotaan mitä me keksitään niillä. Ja kananmunia. Ai että. Kisasta jäi tosi hyvä fiilis. Eve ja Heikki veti loput mehut vielä tosi hienosti sieltä ja taisteli meille voiton ja saatiin nuo lemmikit ja vähän syötävää, vähän proteiinia leiriin. Vitsi mikä taistelu, hyvä kaikki. Hyvät tyypit, trooperit. En tiedä milloin on viimeksi parrua pitänyt pään päällä 45 minuuttia. Veikkaa, että tänään tulee uni aika hyvin. Kanat leiriin ja munat paistumaan, koska nyt on ihan hirveä nälkä. Kanat on tosi söpöjä ja toivotaan, että me saadaan niille tänne mahdollisimman hyvät niin kuin elinolot ja että saataisiin ne munimaan. Hei, mites nämä kanat, niin onko ne vaan kanat vai pitäisikö niitä kutsua jollakin nimellä? Matti ja Teppo. Joo. No kumpi on kumpi? Tummempi on Matti ja vaaleampi on Teppo, niin kuin tosielämässäkin. Se on hyvä. Se on se. Matti ja Teppo. Matti ja Teppo tuli kotiin. Sounds like a plan. Joo, tytöt, te olette nyt Matti ja Teppo. Mitä oot mieltä toiset tehtiin syömässä näitä? En minäkään. Kyllä ne on lemmikkejä. No niin kuin niillä on nimet. Niin. Sukupuolineutraalit tai hyvinkin. Ne on nyt osa perhettä. Niin. Mä en kyllä ainakaan tässä kohtaa olisi heitä valmis syömään, että On se nyt meillä vaan munakoneena vai missä vaiheessa me syödään noin kapistuksia? Mut siinä vaiheessa, kun ei enää munia saa, niin ne menee toiseen kotiin. no ne syödään joka tapauksessa. Ei. Jonion on sitä mieltä, että ei niin kuin no question about it, äkkiä pataamaan. Mutta kaikki muut taitaa olla sitä mieltä, että syödään nyt niitä munia ja nautitaan Matin ja Tepon seurasta. Mä ainakin haluan ajatella niin, että jos en mä pysty edes olemaan läsnä, kun kanaa tapetaan, niin sit mä kyllä lopetan kanojen syönnin, kun vaikka mä paljon lihaa syökkään, mutta silloin kun syön, niin joku muu syö ne sitten, jos me ei syödä. Ei syödä niitä, please. Niillä on jo nimetkin, Matti ja Teppo, niin ei niitä voi enää syödä. Mitä Matti tyttö? Joo, se on. No niin, laitetaanko takaisin? Yleisfiilis Uudessa Kaledoniassa on tosi kiva sen suhteen, että kun sitä ruokaa jotenkin, vaikka niin kuin määrät ei ole muuttunut mihinkään, mutta se taito käyttää sitä paremmin hyödyksi, niin se on Sannalla kyllä hyvin hallussa. Sannakin tuossa kyllä vähän jo vinkkasi, että vähän turhautuu, kun ei pääse oikein sinne pannojen äärelle, kun siellä on kuulemma jo yksi ego. Tää tässä nyt sitten puuhailis. Hei, miksi et kiehu? Jos on kaikkia näitä asioita, mitä pitää tehdä, kun kaikkien pitää tehdä koko ajan jotain, kun pitää olla niin hirveän aktiivinen koko ajan, että on heimolle hyödyksi. Niin sitten mieluiten mä siinä keittiössä oon. Mutta sit jos sinne tulee liian monta kokkia, niin sit mä en kyllä enää viihdy siellä, sit mä poistun. Teekö mä täällä taikinalla nyt tämmösiä leipäsiä vai teekö mä tässä sellaisia lettotaikinaa ja niinku isoja lettuja? No tee ihan mitä vaan. Kaikki käy. Jos tehdään nyt lettuja, niin sit huomenna tehdään leipiä. Joo. Tuntuu, että mä oon tässä uudessa heimossa ottanut vähän semmoisen taikina-tytön roolin. Mä oon nyt ollut semmoinen oman elämäni chef ja yrittänyt tehdä mahdollisimman hyviä leipäsiä meille aina aamuksi ja illaksi ja päiväksi. Jos meidät yhdistetään, niin oot sä Vikin poppoilta vai meidän poppoilta? Mä en ole missään vaiheessa oikeastaan ollut Vikin poppoilta. Oon siinä vaan sellainen lainen mukana. Se on hyvä, nyt sä oot paremmassa jengissä. Nyt sä oot paljon paremmassa jengissä. Rossa on paremmassa jengissä. Joo, meillä on helppo sit vaan nakella jengi pihalle. Tuuliaika tuntuu, että se on vielä aika tuuliajolla sillä tavalla, että sille ei ole selkeitä liittolaisia, mikä tekee siitä tavallaan vaarattoman oloisen tyypin, mutta tulevaisuudessa se voi kääntyä sitten taas mihin suuntaan vaan, että se on niin kuin, meidän tuuliviiri on sen takia vaarallinen. Että se voisi olla hyvä syy äänestää hänetkin pois tässä vaiheessa. Täällä alkaisi olemaan niin kuin valmista tää shafka. Kopaa pannu. Kiitos.
Pitäisikö tässä nyt jo rupea nappailemaan, kun mulla on ainakin tää jo ready, niin... You go for it. Tää on niin hyvää oikeesti. Siis tulkaa paistaa itselleen. Tää on niinku järkyttävän hyvää. Tervetuloa Dani ja Paul. Kiitos. Teillä on nyt edessänne kaksintaistelu. Häviäjän matka selviytyssä päättyy lopullisesti, kun taas voittajalla on yhä mahdollisuus palata kilpailuun heimojen yhdistyessä. Dani, mikä on päivän kisakunto? Se on. Joku 50 pinnaa alkaa olla vähän loppu ja toi ravinto on alkaa ole tosi yksipuolista. Niin. Ymmärrän, mutta nyt niitä paukkuja pitää kaivaa kaikki mitä jäljellä on. Paul, onko sulla vielä voiton tahtoa jatkaa kamppailua hylättyjen saarella? Kyllä mä roikun kynsin hampain. Katsotaan miten käy. Kaksintaistelu on nimeltään muistin varassa ja säännöt on seuraavat. Kilpailijoiden tehtävänä on kääntää omalla vuorollaan laattapareja ja pyrkiä löytämään 2 samaa kuviota. Mikäli oikea pari löytyy, saa omaa vuoroa jatkaa uuden parin etsinnällä. Samalla kun kilpailija kääntää laattoja, hupenee hänen peliaikansa. Voittaja on se, joka saa kerättyä eniten laattoja aikaikkunan sisällä. On aika aloittaa kaksintaistelu. Dani vastaa Paul. Arvotaan aloittaja. Se kumpi saa valkoisen korallin, niin pääsee aloittamaan. Ja Paul, sä saat valita, mun oikea vai vasen? Sun oikee. Musta, Danille valkoinen, eli Dani sä aloitat. Kilpailijat, poistakaa tulpat. Kilpailu alkaa nyt. Dani lähtee ensimmäisenä liikenteeseen. Ei löydä Dani ensimmäisellä kerralla sieltä paria. Hän palaa ja tukkii oman vesisäilensä reijän. Ja sitten on Paulin vuoro. Miten käy? Sieltä kääntyy kuvio. Mistä löytyy vastaava? Sieltä löytyi heti. Kävipä hyvä tuuri. Kisa kestää niin kauan kuin vettä riittää kilpailulla säiliössä tai kun jompikumpi on löytänyt 10 paria. Siellä on käärme, joko löytyy toinen käärme, näin käy. Paul onnistuu ja saa seuraavan parin. Aikooko hän vielä jatkaa? Paul jatkaa, siellä on ilmeisesti nyt muistissa valmoa ja kukkaa. Ne eivät ole pari, mutta hän johtaa tässä vaiheessa 2-0. Sitten Dani. Rapu. Ei, sieltä ei löytynyt oikeaa paria. Paul ampaisee jälleen liikenteeseen. Hänellä on 2 paria vyöllään tässä kohtaa. Ja näin sieltä osuu. Vihdoin Paul löytää sen 3. parin. Se kilpailija, joka saa ensimmäisenä 10 laattaparia, on voittanut. Skorpioni ja sulka. Ei osu. Tuliko siinä Paulille nyt vinkkiä? Katsotaan, onko Paulilla muisti kunnossa. Sieltä löytyy sulka ja toinen oli siellä, kyllä. Paul ryöstää siitä. Ja näin, Paul onnistuu. Nappaa 5. parin tässä vaiheessa. Johtaa siis 5-0. Siellä oli vene. Ja näin Dani onnistuu löytämään ensimmäisen parin, joko nyt lähtee homma toimimaan. Ja nytkö se rapu löytyy? Sieltä se löytyy. Paul kuittaa tuon Danin löydöksen ja siirtyy 6-1 tilanteeseen. Pääkallo, sekin on nähty useampaan kertaan, mutta missä se oli? Onko se siinä? No onhan se siellä. Sieltä se löytyy. Tuurillakin välillä mennään, mutta kaikki lasketaan. Tilanne on 7-1 Paulin hyväksi. Dani ampaisee liikkeelle. Hän on tässä kohtaa vähän lirissä. Nyt tarvitsi löytää sieltä niitä pareja. Missäs nähtiin petolintu? Siellähän se on. Näin Dani onnistuu. Nappaa toisen parin. Kukka, se nähtiin siellä jossain. Oliko se siellä? Ei. Ai ja siellä se kukka oli ja näin. Paulilla on jo 8 paria kasassa ja jatkaa matkaansa. Sieltä löytyy delfiini ja näin. Paul onnistuu 9 pari kasassa. 1 Paul vielä tarvitsisi. Nyt on Dani selkä seinää vasten. Nyt tarvitaan lisää pareja. Mä kadottiin sen. No olihan se siellä. Tilanne 9-5. Dani selkä seinää vasten. Aurinko armas. Ja sieltähän se löytyy.
Ei löytynyt seuraavaa paria. Nyt on Paulilla iskun paikka. Perhonen. Ja näin siellä on toinen Perhonen. Paul tuo sinne portaalle 10. parin ja voittaa kilpailun. Paul on voittanut kaksintaistelun. 10-6. Jännittävä ja muistia rassaava kamppailu on päättynyt. Kaksintaistelun on voittanut Paul. Onneksi olkoon. Kiitos. Dani, sä puolestas hävisit ja se tarkoittaa sitä, että sun matkaselviytys on tullut lopullisesti päätökseen. Tuo huivisi. Sinun on nyt poistuttava. Joo, kilpailu loppuu meikäläisen osalta ja kyllä se tuntui vähän masentavalta pottaa tuo oma heimohoimi, mutta tää oli upea kokemus. Tuolla kovemmat äijät vetämästä tätä varmaan loppuun asti ja kyllä niinku pitää olla tietynlainen hullu ihminen, jotta tänne lähtee ylipäätänsä mukaan, mutta oli tää hauskaa. Paul, sä voit palata nyt leiriisi ja me nähdään, kun on seuraavan kaksintaistelun aika. Tällä hetkellä kosto alkaa vähän laimentua ja toivon liekki siitä, että mä oikeasti pääsisin tonne vielä yhdistymiseen, niin roihua vahvana. Aamu oli ihan mielettömän ihana ja kaunis. Mä olin nukkunut ehkä 3 sellaista tunnin pituista pätkää. 2 viimeisintä niistä vesisateessa, kaikki 3 niistä erittäin kovassa tuulessa. Että siinä mielessä tämä aamu alkoi ihan mahtavasti. Kiitos kysymästä. Mä kyllä itse sain nukuttua itse ihan hyvin viime yönä, mutta sitten oli ehkä muutama, jotka ei nukkunut ja varsinkin Sannalla on ollut tosi kylmä ja sit se on ehkä häntä vähän kiukuttanut. Varsinkin siinä aina illalla ja ehkä yön aikanakin välillä ja aamulla. Ja Vaihtakaa ihmeessä just. Toi tuuli vaan vaihtaa suuntaan. Onko jollain pannu? Kattila vaan. Tässä on pannu. Suojaksi. Melkein meinasin jo itsekin hermostua siinä, kun laittamassa itse sitä tulta. Ja sitten huudan, että nyt sataa ihan sikana vettä, että täällä on 2 pitämässä pressua ja 2 tekemässä tulta ja 2 tolskaa jotakin, että voitteko te ottaa nyt tuolta nuo pyykit. Se oli Jon ja en nyt hoksannut kuka oli toinen ja sitten ne otti pyykit toiselta narulta. Mä en tullut toiselta narulta. Ja ne oli tietenkin ihan läpimärkkiä, se oli mun ja Heikin vaatteet. Ja se on jännä, kuinka paljon tommonen asia sitten pääsee sillain niin kuin ihan alle. No viitekö sä haakata, jos sä oot tehnyt toi jo? Noin mä halkoon, mutta mä ajattelin, että mä tätä lettuhommaa Tuulilla on halus. mä halus. Jos tuulilla on sen aikaa on halus. Kiitos. Siis ootte te aika siistejä, että niinku tässä rupeatte noita lettuja vielä tekee. Mitä nyt Sanna? Älä kiuku. Mä puran mun tuntoja. Anna mun elää. Anna mun elää. Anna mun kiukutella. Ehkä nyt tänään ei ollut paras päivä meidän heimon fiiliksen puolesta. Meillä oli vähän Sannan kanssa tossa semmoista, että no et tiedätkö, miten nyt tehdään tää ruoka ja bla bla bla. Semmoista niinku äksyilyä puoleen ja toiseen ja Sannalla on hyvä fiilis. Meininki on mahtavaa. Musta tuntuu, että mä oon ite aika semmoinen chilli-ihminen, että mä harvemmin ärsynnyn. Mutta pakko sanoa, että toi niinku Jonjonin ja Sannan vähän semmoinen pieni ehkä kitka, mikä heillä on siinä, niin ehkä vähän saattaa niinku ärsyttää mua ja muitakin. Että jotenkin se on ehkä vähän vienyt semmoiselta yhteishengeltä pois, kun on jotenkin ollut semmoista turhaa säätöä ja vääntöä. Että tavallaan tekisi mieli sanoa, että come on aikuiset ihmiset, että take a break. Mutta siinä toisaalta myös ehkä nautin vähän katsoa vierestä semmoista pientä kinastelua. Oispa kahvia, pulloa ja Hesari. Ja 2 kissaa.
pitää ehkä vielä purkaa se Sannan kanssa kunnolla tossa noin, koska en mä koe, että meillä on mitään semmoista kauhean pitkäaikaista vihaa tästä toisiamme kohtaan. Se on semmosia niinku, menee vähän temperamentti ristiin välillä. Joo, siis välillä tuntuu kyllä, että jos hän ei saa sanoa niin kuitenkin viimeistä sanaa tai jotain sellaista, niin sille ei käy se asia. Ei käykään. Sille, että kaikki sanoo, että tehdään lettuja, mutta sitten sanoo, että tehdään leipiä, Sille, että sä voit perustaa oman leirin vaikka tuohon ja tehdä siellä kaiken juttiin, kun sä itse haluut. Se on mulle täysin fine. Mä vähän uin. Ui. Mä menen kuivattelee. Ollaan takana ehkä tähän asti. No, ehkä haastavin yö. Oli ihan sairaan kylmä. Ja vähän sellainen apea fiilis, kun kaikki meni nukkumaan. Sitten yöllä kaikki heräsi jäätävään vesisateeseen, mikä on nyt jatkunut itse asiassa koko aamun. Kyllä siitä tulee sellainen, että olisi kiva olla silleen omassa lämpimässä sängyssä ja omien rakkaiden ihmisten ympäröimänä, niin kyllä aika kova koti-ikävä ollut kyllä tänä aamuna. Oliko kaikki nukuttua, vaikka se Mä kyllä nukuin aika huonosti. Oli jotenkin tosi huono se kohtamisen nukkuminen. Ai. Sen jälkeen, kun on satanut rankasti vettä, niin tulen tekeminen on todella vaikeeta. Märkä puu, niin se ei tuppaa syttymään, se on vaan ihan fakta. Kyllä siihen siis aikaa menee, että sä saat sellaisen oikeasti tulen märällä tehtyä. Että se vaatii aika paljon hermoja ja savun hengittämistä ja vetisiä silmiä ja kovia hermoja. Mitä puuta tää on? Tää on saakeliko kivi. Kauan sä oot yrittänyt tänään tulla? Tässä varmaan joku tunti. Yksi muuten mitä voi tehdä, niin tällaisia pikkukeppejä tai ihan mitä paapuuta, niin tarvitsee varmaan niitä ei hirveästi ole. Lähdekö säkin munkaan? Mä vaan yksin halus mennä tänne mettään. Mä taas tykkään tosta yhtään mun. Mä en halua mennä sinne, mä tiedän, että siellä varmaan on parempi vaihtoehtoisesti mahdollisuus löytää. Kun siellä on niitä kaikkia puukasoja, niin siellä on varmaan alla kuivaa. Siellä on vaan niitä ötököitä asuu siellä. Mä voin mennä kaivahan ne, jos sä tuot mun kattavaa, että mä ei tapahdu mitään. Mun mielestä oikein poltopöytänä aina helpommin. Eiköhän me tuolla nyt yhdet riisit saada. Häh? Eiköhän me tuolla nyt yhdet riisit saada kiinni. Kyllä. Tänään olisi tärkeää voittaa. Tänään olisi tärkeää voittaa, joo. Kyllä mä uskon, että me sen napataan sieltä. Jos nyt kuitenkin käy silleen, että hävittäis Skaba, niin todennäköisesti Eija olisi varmaan sit seuraavaksi lähössä. Tämä on ihan kypsää. Joo. Hyvä. Kyllä tällä kilpailu voittaa. Joo, olisi se munakaskin käynyt tietysti. Mutta ei nyt ruveta. Ei tässä mitään. Jos me nyt hävittäis koskemattomuuskilpailu, niin voi olla, että me pidetään tyttöjen kanssa yhtä ja ruvetaan miettimään vähän, että olisiko sitten Helmerin vuoro seuraavaksi. Että ei olisi niin vahvoja kilpailijoita sit siellä, kun yhdistyminen tulee. Kiitos Helmeri, kun teit tulee. Joo, kiitos. Kiitos. Miten te olette mieltä? Pitäisikö me yrittää värkätä nyt noille isompaa kanavaa Hei joo. tyypeille? Ei nyt olisi hyvä aika siitä. Niin, no tehdään vaan. Haluatko olla työjohtaja? Joo. Okei. En ole ennen kanavaa itsekään rakentanut. No sama, tietsä. Yllättävää kyllä. Kävelin tuossa vesipisteelle ja siinä päällä sitten kimalteli kultakolikko ja fiilis oli siis oli aika mahtava, kun löysi sen siitä päältä. Mä en kuvitellut, että ilman mitään vihjeitä tai mitään tällaista, niin täältä voisi löytyä tällaisia aarteita.
nyt on yksi tämmönen pelimerkki taskussa. Saa nähdä mitä tällä tekee. Tuskin käytän ruokaa, sanotaanko näin. Että nyt niinku, tää on säästössä nyt tulevia liittoja tai muiden kolikkojen kanssa yhdistymisiä varten. Ei tästä tule ihan hyvää. No Matti ja Tekko on kohta onnellisia. Nyt se on suunnilleen. Mä kävin äsken tuolla vesipisteellä ja Eikä. sieltä löytyi kansi pitää silmät auki. Okei. Täällä saattaa olla nyt niinku ympäriinsä ripotot, se oli vaan siinä vesipisteen päällä. Eikä. No ei, Joo. vähän hyvä. Mä ajattelin, että mä kerron nyt sulle, Hyvä kun mä siinä. en viittinyt tuolla Joo, ei niinku tietenkään. yleisesti sanoa, että pidetään tää tässä niinku Joo, todellakin. meidän välisinä. Niin. No mut superhyvä hei. Joo. Tavallaan se on ihan hyvä, että se on nyt Jonjonilla, koska jos Lauri tai Tuuli olisi löytänyt tämän kolikon, niin heillä olisi tietysti mahdollisuus sitten koskemattomuuteen. Oletko sä jutellut Lauriin tai Tuulinkaan mitään? En ole mitään pelistä muuta kuin silleen spekuloinut tätä toista puolta vähän silleen niin kuin varovaisesti. Niin, vähän haistellut vaan, että mikä mut on Niin, mutta nyt ei ole hirveästi. musta tuntuu, että Lauri on niinku, se on kova peluri. Joo. Ja se on tosi tavallaan, mulla on semmoinen fiilis, että se koittaa esittää tosi semmoista niinku, en mä tiedä mistään mitään ja Okei, semmoista joo. niinku, että Joo. vähän vaitonaista. Joo. Tavallaan silleen, että mä luulen silti, että se on tosi kartalla Kumpaa asioista. sä äänestäisit itse? No ehkä just ton takia niin Laurin eka pois, koska mä luulen, että Tuulista pääsee tavallaan helpommin myöhemmin eroon. Joo. Toki se lisäsi mun luottamusta pikkasen Jonjonin suuntaan, että hän sen kolikon avoimesti näytti, mutta toisaalta ei sillä yhdellä kolikolla tässä kohtaa tee mitään, joten katsotaan. En usko, että hän pääsisi liittoutumaan sit Laurin ja Tuulin kanssa niin, että he pääsisivät sitä käyttämään, mutta nehän mä voi koskaan tietää. Tervetuloa heimot. Kiitos. Siellä on yöllä taas vähän ripsinyt vettä ja se on varmasti vaikeuttanut sitä elämää leirissä. Ootte sitten Heikki saanut tuleen tehtyä tänään? Joo, kyllä meillä on ollut joka päivä tuli. Kyllä me se tajutaan aina jostakin. Mites Torriidon puolella Viki, onko teillä ollut yhtä helppoa tulen kanssa? No kyllä meillä tämmönen super tulentekijä tässä takana kuin Helmeri, niin hän on kyllä taikonut tuleen joka päivä. Vaikka on ollut ihan litimärät puut, niin kyllä siitä liekki on tullut ja ruokaa saatu tehtyä. Okei. Vaikuttaa siltä, että molemmista heimoista löytyy tulentekotaitoja ja se on hyvä niin, sillä tämän päivän kilpailussa tuli näyttelee isoa roolia. Ennen kuin päästään itse asiaan, niin Kaleton, saisinko takaisin koskemattomuuspatsaan? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Tuli irti ja säännöt on seuraavat. Joukkueen ensimmäisenä tehtävänä on irrottaa bambukalterit ja vapauttaa itsensä häkistä. Seuraavaksi kilpailijat rakentavat bambuista kourun, joka kulkee joen yllä. Tämän jälkeen 2 heimon jäsentä tekevät tulen ja kaatavat öljyn kourun. Kun öljy on valunut riittävän pitkälle, sytytetään kouru palaamaan ja odotetaan, että liekki roihahtaa pannussa. Lopuksi kilpailijat kiipeävät tikapuille ja kuljettavat soihdun ylös torniin. Voittaja on se, joka sytyttää tulen torniin ensimmäisenä. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tämäkin kilpailu käydään tasalukuisin joukkuein, joten Kaleton, kuka teistä ei osallistu päivän kisaan? Selvä. Evelina, sä et osallistu siis päivän kisaan. Nyt teillä on hetki aikaa hioa strategiaa. Kohta mennään. On aika päästää kilpailijat ja tuli irti. Panoksena koskemattomuus. Onko Kaleton valmis? Kyllä! Onko Torriido valmis? Kyllä! Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähtee homma taas liikenteeseen. Ensimmäiseksi heimojen tulee avata siellä solmut ja vapauttaa itsensä häkistä. Solmut irrotetaan bambuista, joista sitten rakennetaan seuraavassa vaiheessa kouru. Nopeasti siellä kädet käyvät molemmissa häkeissä.
Torrido on saanut kaikki bambukalterit irti ja Helmeri lähtee viemään ensimmäistä kourun palasta. Myös Kaletonin puolella on päästy häkistä ulos ja Jonjon lähtee viemään ensimmäistä kourun palasta. Kourut ovat kaikki eri mittaisia ja kilpailijoiden pitäisi löytää niille oikea paikka. Helmeri saa ensimmäisen kourun paikoilleen. Kourujen kanssa pitää olla todella varovainen, sillä ne eivät saa kastua. Viki lähtee viemään keltaisten seuraavaa palasta. Jonjon ei ole vieläkään löytänyt oikeaa kohtaa. Jonjon uskoo löytäneensä oikean välin. Onnistuuko Viki pitkänä poikana saamaan siellä kourun paikoilleen? Näin. Torrido johtaa tässä kohtaa kilpailua 1 kourun mitalla. Bea lähtee viemään keltaisten puolella seuraavaa kourun palasta. Se on jo 3. Lauri löytää paikan omalle palaselleen ja ampaisee takaisin ylätasolle. Ja näin Bea onnistuu. Bea kipuaa rappusia pitkin ylös ja seuraavaksi palaa lähtee viemään Shirley. Heikki saa palasen paikoilleen heti ensi yrittämällä. Seuraavaksi on Sannan vuoro. Sanna onnistuu ja saa oman palasensa paikoilleen. Tuuli lähtee seuraavaksi matkaan. Tässä vaiheessa kilpailua Kaleton on siirtynyt johtoon. Heillä on 4 palasta jo paikoillaan. Shirley onnistuu, myös Tuuli saa oman palasensa paikoilleen. Jonjon lähtee viemään seuraavaa palasta. Eija onnistuu ja nyt on myös Torridolla 5 palasta paikoillaan. Helmeri ampaisee uudestaan matkaan. Jonjonilla on aivan liian pitkä palanen siellä. Ja näin Helmeri onnistuu. Keltaiset siirtyvät jälleen johtoon. Heillä on siellä jo 6 palasta paikoillaan. 1 enää puuttuu ja Viki lähtee sitä viemään. Jonjon saa myös punaisten 6. palan paikoilleen. Heimot ovat tässä vaiheessa aivan tasan. Sanna lähtee viemään punaisten viimeistä palikkaa. Viki saa kourun heti sinne paikoilleen, vielä varmistelee, meinaa vähän kompastua ja ampaisee takaisin ylätasolle. Seuraavaksi alkaa tulentekohommat ja se näyttäisi olevan sitten Helmeri ja Vikin heiniä. Sanna saa viimeisen palasen paikalleen ja syöksyy kohti ylätasoa. Siellä alkaa myös punaisten puolella tulentekohommat. Lauri ja Heikki lähtevät suorittamaan tätä tehtävää. Keltaisten puolella Helmeri raapii siellä tuluksia ja Viki yrittää tehdä tuulen suojaa. Leirissä tulta pääsee tekemään rauhassa ja kilpailutilanteessa paine kasvaa. Torridon puolella savuaa jo. Joko sinne saadaan vihdoin lieskat iskemään ja näin. Torrido onnistuu. Kyllä, soihtu palaa ja Viki lähtee kaatamaan öljyä kouruun. Kaletonin puolella siellä vielä raavitaan tuluksia, mutta lähellä on sielläkin. Viki valuttaa rauhallisesti siellä öljyä. Jos kouru on rakennettu oikein, niin öljy pitäisi valua aina pannuun asti. Kaleton saa myös tulen ja soihtu siellä palaa. Nyt päästään kaatamaan myös punaisten puolella öljyä kouruun. Viki saa sieltä viimeiset lirutettua ja sitten valmistaudutaan kourun sytyttämiseen. Nyt on ratkaisupaikka. Ja näin Helmeri saa kourun palamaan. Liikkuuko tuli siellä pannulle asti? Näin se etenee. Sieltä tulivana tulee. Vaikuttaa siltä, että kouru on oikein rakennettu. Toisiksi viimeinen kouruosa palaa ja näin tuli saavuttaa siellä pannun. Ja keltaiset pääsevät etenemään. Kaleton valuttaa vielä öljyä. He ovat hieman jäljessä, mutta kohta sielläkin saadaan kouru palamaan.
Viimeisenä tehtävänä on kiivetä tikapuille ja sen jälkeen kuljettaa soihtu ylös torniin ja sytyttää viimeinen tuli palamaan. Liukkaasti liikkuvat sinne Torridon jäsenet tikapuille. Viki jää ottamaan tuolla soihtuun tulta. Ja näin sytytetään myös Kaletonin puolella kouru. Kourussa tuli liikkuu. Torrido kuljettaa täällä jo soihtua varovasti eteenpäin. Nyt olisi hirvittävä virhe tipauttaa soihtu veteen. Onko tässä Torridon revanssi tulossa? Siltä vaikuttaa. Soihtu kulkee ylös. Helmeri on siellä valmiina sytyttämään viimeisen tulen. Alhaalla punaisten pannu palaa. Helmeri yrittää saada siellä tulen syttymään. Nyt ollaan lähellä. Punaiset kirivät tässä kohtaa. Siellä tuuli kiipeää tikapuita pitkin. Kaletonin kilpailijat asettuvat tikapuille nopeaan tahtiin. Jonjonilla on jo soihtu kädessä. Helmeri laittaa soidun sinne ja näin tuli palaa. Torrido voittaa! Torrido saa tuleen palamaan. Melkoinen kilpailu. Torrido ottaa revanssin koskemattomuuskilpailuissa. Takana on jälleen äärimmäisen tiukka koskemattomuuskilpailu. Molemmissa heimoissa tulenteko oli selvästi hallussa, mutta keltaiset olivat tänään hieman sähäkämpiä. Kilpailun on voittanut Torrido. Te voitte tulla hakemaan koskemattomuuspatsaa. Onneksi olkoon. Kaleton, te puolestanne hävisitte ja se tarkoittaa sitä, että me nähdään heimoneuvostossa, jossa te äänestätte ulos yhden heimon jäsenistä. Voitte nyt kaikki palata takaisin leireihin. Fiilikset voitosta aivan järkyttävän hyvät, että tosi mukava voittaa ja vielä tollasessa paikassa ja noin jännä kisaa ja takas voittoinen tie. Kaikki onnistu omissa tehtävissä ihan täydellisesti ja ai että voitto tuntuu niin hemmetin hyvältä. No tällä hetkellä on itse asiassa aika hyvä fiilis. Nyt kun aurinko taas tuli takaisin ja sitten tuli vielä voittokilpailusta, niin ei voisi olla asiat paremmin. Täytyy kyllä sanoa, että hyvä, että ei itku tullut siinä vaiheessa, kun voitettiin. Että tuntui kyllä niin hyvältä. Niinpä. Se on vielä siisti momentiksi, sä olit niin korkealla. Kunnon. 2.7 rekordi, että turpaa on tullut ja paljon. Niin nyt oikeasti kun voitti, niin se oli todella tärkeä juttu henkisesti. Et siis henkilökohtaisella tasolla myöskin, koska itsellä oli aika iso rooli tuossa skabassa. Justiin se tulenteko ja tommonen. Et kyllä siinä oli vähän paineet, että mitä jos sitä ei saakaan tehtyä. Mitä se Helmeri näyttää? Kyllä tää jossain vaiheessa lähti. No niin. Tuntuuko se taas sun ainoa duuni? Tulenteko? Joo. No, tää nyt on ollut viimeiset päivät ainakin tässä. Koko ajan Otettu samassa haltuun. kotissa. Joo. Mutta jos Helmeri ei olisi, niin eihän me syötäisi. Ei me syötäis, ei me varmaan voitettaiskaan. Ne. Eija ties viime heimoneuvostossakin, että se on joko hän tai Paul. Niin mä veikkaan, että hän osaa kyllä laskea sitten 1+1, että jos me oltais tällä kertaa menty sinne, niin sitten se olisi ollut hänen vuoro lähteä. Joten kyllä mä uskon, että Eija on eniten helpottunut tästä näin. Ei tarvitse stressaa. Ei tarvii joo. Se on kauhean kiva paikka. Ei, se ei kyllä ole. Häviäminen ei ole ikinä kivaa. Et kyllä mä oon huomannut, että mä oon aika kilpailuhenkinen tyyppi tässä näin. Että aina haluais voittaa. Kyllähän tämmönen keli, tappio, nälkä,
vaatteet märkänä, märät puut. Niin ei ole ihan sieltä niinku toivelistan ykköspää. Ei ole kärjestä. Mutta kaikista selviää. No, kyllä. Mä jotenkin osaa yhtään olla surullinen tai vihainen häviöistä ja musta tuntuu, että saattaa olla jopa hyvä asia, koska jos tässä pelissä hirveästi tuohtuu koko ajan, niin on just niinku hirveästi fiiliksiä niinku pinnalla, niin voi olla, että se koituu sitten kohtaloksi itselle. Joten se, että mä oon tällainen chilling, niin musta tuntuu, että se on tässä vaiheessa ainakin ihan hyvä. Vanhimman miehen, mitä te tekemään? Tätä se on. Hyvä, kun Joni on jatkaa. No mä hetken aikaa, jos... No se, että otettiin kuonoon tuossa skapassa, niin kyllähän se luo lisää painetta, koska nyt on sitten taas se kova heimoneuvosto päivä tai ilta. Ja se on tosi stressaava niin kuin kaikin puolin. Se syö nyt jo, nyt pitää niin kuin suunnitella juonia, katsella vähän, ketkä on tekemisissä keskenään, ketkä ei. Onko joku korostetun kiltti minulle, niin kuin Jonjon on tällä hetkellä, joka taas mun kirjoissa tarkoittaa ihan suoraa ääntä häneltä minulle. Sanokaa sitten heti, jos tarvitte apua. Niin. Joo. Koskemattomuuskisan häviö. Mä toivoisin, että se ei vaikuta mun peliin tällä hetkellä oikeastaan mitenkään. Et nyt vaan ainoa mitä mä pelkään on se, että kunhan sitä ei ite lähe. Oliko oikein vai oliko oikein? Toinen kissiltä kanssa. I wanna Rock and roll all night. And party every day. Tämä on paljon hauskempi leikki kuin se niitä artisteja. Niin. Meillä oli aamulla Jonjonin kanssa vääntöä ihan niinkin merkittävästä asiasta kuin, että ehditäänkö me tekemään 1 vai 2 aamiaista ja sitten se, että kumpi niistä tehdään. Sitten mä kävin sanomassa, että anteeksi, en jaksa tapella ja nyt on vähän nälkä ja kylmä ja väsymys ja muuta ja sitten me niinku sillä kuitettiin. Sinä lähdit Pois, minä katselin, parvekkeelta, loittonevaa, selkääsi kiersit vesilammikot. ja Arvaan, etteet murehdi tätä. eroa. Toi on aika helppo, koska toi pysyy noin tollasena. Otetaanko toinen? Sydämeni helkähtelee sille ajatukselle, että vanha Torrido olisi vielä voimissaan, kun toivottavasti joskus kohtaamme. Opeinen. Kyllä mä näen edelleen sen meidän Torrido-porukan ja kyllähän me joudutaan myös äänestämään torridolaisia pois. Mutta kyllä mä odotan yhdistymisessä kuitenkin sitä, että meillä olisi siellä vahva Torrido tai eka Torrido-porukka, mikä meillä oli. Ja päästä sillä etenemään sit mahdollisimman pitkään. Kattokaa, tästä tuli sydän. Oi, miten... Näyttää vähän, että tuolla satais, mutta ei nyt ihan heti plussa. Tässä on hyvä snadi. Repetaakin. Eikö se? No nyt sitten meillä on vähän vapaata, kun ei tarvi heimoneuvostoon mennä, niin ajateltiin, että jos löydettäisiin jotain sopivan kokoisia kookoksia, voisi vähän petankia pelata tuossa rannalla. Mä lähden etsimään itselleni. Mä tuun kanssa. 2 jotain suht koht samannäköistä juttua. Eli sulla on nyt tommoset. Mulla on nää. Okei. Tää kuitenkin nämä päivät on aika pitkiä täällä saarella, niin pakko välillä yrittää vähän muutakin tekemistä kehitellä kuin ruoanlaitto ja tuossa majassa makkailu. Niin Tommoset vihreät löytys. Ei semmoiset tuoreet pikkukoukkoset. Niin. Tai sit just jotain kiviä tai... mä mennään. No me päätettiin Beijan ja Shirleyn kanssa, että me lähdetään nyt etsimään noita kookospähkinöitä, kun me pelataan sitten myöhemmin petankkia. No, tää kaikki näyttää vaan samalta. Simpukasta löytyi tämmönen kolikko, jonka mä sujautin sit aika nopeasti silleen huomaamatta taskuuni. Siitä vihreät löydy yhtään. Ei, mulla oli se yksi vihreä. Mä olin niin ylpeä siitä, mutta se on jonnekin hävinnyt. Se oli hävinnyt, joku oli napannut sen. Joku on sen oikeasti ottanut, joku on syönyt se, ettei voi. Musta tuntuu, että kukaan ei niinku hiffannut mitään niinku siitä. Ja sitten me jatkettiin vaan matkaa ja etsittiin niitä pähkinöitä. Ja sitten täytyy ottaa niitä samoja kookoksia, jos ei löydy niitä vihreitä. Mä luulen, että se meni aika hyvin se, että kukaan ei niinku huomannut sitä.
Kiva ottaa ne samat homejuustohedelmät, mitä toi Vikikin otti. Noniin. Me mietittiin, että 10 pisteeseen. Osumatta 1 piste. Mikä lähimpänä? Siitä 2. Ja toka lähi 1. Ollaan vaan 1. 2. No niin, hyvä. Joo, mä en ole tästä kolikosta kertonut kenellekään, enkä aiokkaan kyllä nyt kertoa täällä. Että mä uskon, että mä tarviin sitä joskus jatkossa, niin mä kerron sitten, kun mä tarviin sitä ja mä aion käyttää sitä. Nyt pitäisi vaan löytää vähän lisää näitä. Meillä on nyt suunnitelmat selvillä illalle, eiks vaan? Eiks meillä on nyt? Niin. Joo. Ja pysytään nyt vaiti siitä. Jep. Tekstille, että mitä vähemmän puhuu, niin sitä better. Joo, siis todellakin. Joo, ei oo hyvä. Mitä sulle on kukakin puhunut nyt? Mulla ei puhunut kukaan yhtään mitään. Oikeesti? Ei kukaan puhunut mitään. Mä tässä vaan odotan sillä lailla, what should I do? Okei, no toi on jännä, koska siis Heikki ja Eve kysyi niinku multa, että onko Tuuli messissä. Suunnitelmahan on siis Jonjo. Joo, kyllä. Se ei puhunut sulle mitään, eikä muutkaan. Ja se mua hämmentääkin, että pitäisikö mun niinku lähestyä sit. No, se, että jollekin ei puhuta, se, että Tuulille ei ole puhuttu, niin on täsmälleen sama kuin Jonjo ei puhu mulle. Niin se tarkoittaa silloin, että joko Tuuli, tai koska hän on hyvin läheisessä liitossa minun kanssa, ja on jotenkin niin kuin ilmiselvä, kun me ollaan vanhasta heimosta ainoita, niin se olisi se ääni tulossa niin kuin muidenkin osalta meidän suuntaan. Se Evenhän kanssa puhuttiin eilen, että voisi pitää just yhtä, että sinä, minä ja sitten Heikki ja Eve olla niin kuin 4 kombona. Mutta silti sitä on pikkusen vainoharhainen, jos se on toi, että miksei sulle puhuta. Otetaan kolikot mukaan. Otetaan kaikki. Joo. Ja mehän voidaan tehdä sillä tavalla, että jos jompikumpi haistaa, jos sä haistat jotenkin siinä, että hei hitto, että muahan tässä äänestetään, niin sano silloin, että sä haluat käyttää kolikot ja silloin se on, sä käytät sen mukaan. Ja sama juttu sun kanssa. Se on hyvä, että meillä on ne ja se on hyvä, että kukaan ei tiedä. Kaikki luulee, että meillä on vaan meidän omat kolikot, että meillä onkin yhteensä 3. Et kyllä tässä saa nyt tosi tarkkaan miettiä, että onko nyt jo sen paikka, että me käytetään ne 3 kolikkoa jompaan kumpaan. Ja mä veikkaan, että se on minä ensimmäinen näistä, joka lähtee. Ja sitten vasta Tuuli. Mutta Jonion on kyllä tehnyt kaikkensa sen eteen, että hän hyppäisi siinä sitten ensimmäiseksi. Niin kuin hän monta kertaa näissä asioissa haluaa olla ensimmäinen, niin myös tässä. Nää nyt Matti ja Teppo moni. Joo, mä oon Matti ja Teppo. Matti ja Teppo. Tässä tänäänkin on ollut aika rauhallinen päivä ja tuntuu, että kukaan ei jotenkin koe oloa uhatuksi, niin kuin Lauri mukaan lukien. Katon vain. Kaverit seisoo. On alkanut miettimään, että mites, että onko tässä itse sittenkin vaarassa, kun kaikki jotenkin ottaa niin rennosti ympärillä, niin sitten alkaa miettiä, että okei, onko tämä myrskyn silmä sittenkin niin kuin tässä. Oot sä miten kelannut tätä iltaa? No en mä oikein kelannut mitenkään, kun mä jotenkin, musta tuntuu, että mä vaan oon. Tiedätkö? Niin. Siis sillä lailla, että siis mä kirjoisin vaan oon ja toivon parasta. No sekin on, se on ihan hyvä, se on ihan hyvä taktiikka. En mä tiedä, onko sulla niinku jotain ideaa? Niin ei, kun me mietittiin, että ketäköhän nyt sitten tänään niinku pitäisi lähteä. Tosi vaikea sanoa. Tänään se nimi pitää paperilla Niin pitää, laittaa. I know. Yritin pysyä niinku neutraalina, että liikaa jotenkin lähde paljastamaan omia korttejani ja musta tuntuu, että se toimi, koska musta tuntuu, että hän ehkä aliarvioi mutkin tässä tilanteessa. Kenellä nyt on amuletit ja kolikot? Teillä on kaikilla kolikot? Joo. Kaikille entisille kannelaisille, ketkä nyt on pelissä, eikö se ole? Jep. Joo. No niillä ei vielä sit saa. Niillä 2 kolikolla ei vielä saa niinku. Hei, saa viltin, jos haluaa. Yhdeksi. No yksi mahdollisuus täällä Kaletonissa olisi yhdistää nuo kolikot Tuulin ja Laurin kanssa. Ja sitten etsiä tavallaan siitä se sopiva äänestettävä heidän kanssaan. Ja esimerkiksi, että äänestettäisiin vaikka Sanna pois. Se olisi ihan hyvin mahdollinen ratkaisu. Ei tarvitse paljon jumaa.
Mä luulen, että ei tarvi hirveästi spekuloida. Niin. Sitä mä en tiedä, kuinka monta kolikkoa Tuulilla, Laurilla tai Jonionilla on. Et sitähän ei voi tietää, mutta enpä mä siitä oikeastaan enempää ota stressiä, että sitten se ainakin näkee, kun ne latoo niitä tiskiä, että jos niillä niitä on. Että tässä on pakko ottaa myös riskejä niin kuin pokerissakin ja mennään sillä, mitä nyt ollaan päätetty. Nimipaperiin. Tässä on niinku todennut, että tämä on aika hieno monimutkainen peli jotenkin. Nyt on vasta tuntuu, että on päässyt sisään tähän peliin, että myös niinku uskaltaa jotenkin ajatella erilaisia skenaarioita ja uskaltaa ajatella, että okei, mitä jos mä tekisin tossa kohtaa tämmöisen niinku isomman ratkaisun tai mitä jos mä puukottaisinkin tota selkään tai näin. Että tuntuu, että on enemmän sisällä pelissä kuin missään vaiheessa. Iltaa, Kaleton. Iltaa. Te hävisitte koskemattomuuskilpailun ja tänä iltana te äänestätte ulos yhden heimonne jäsenistä. Mutta ennen sitä selvitellään vähän, mitä teille kuuluu. Evelina, miten teillä on yhteiselo sujunut heimojen sekoituksen jälkeen? No täytyy kyllä myöntää, että itse asiassa yllättävän hyvin. Että mä olin oikein iloinen, että Lauri valitsi mut ensimmäisenä mukaan ja me ollaan kyllä hyvin tultu myös tässä yhtenäiseksi heimoksi. No mitäs te voititte palkintokisasta kanoja, mitäs heille kuuluu? Onko se vielä keskuudessamme? Matti ja Teppo voi oikein hyvin. Me rakennettiin niille tänään Laurin johdolla itse asiassa semmonen uusi kana-aitaus, missä ne voi erittäin hyvin. Ja muni viimekin yönä 2 munaa, itse 3 munaa tuli viimeisen vuorokauden aikana. Onko teillä heimossa yksimielisyys sen suhteen, että miten kanojen kanssa nyt toimitaan sitten tässä jatkossa? Kyllähän se Jonion haluaa ne lahdata mahdollisimman pian, saa vähän rintapilettyä. En mä mahdollisimman pian, mutta jossain vaiheessa, koska itse myös on lihansyöjä, niin haluaisin pystyä katsomaan sitä tyyppiä silmiin, jota myös syön. Evelina, sä näytit sieltä vähän näin, eli mikä teillä on nyt siis tilanne heimossa? Ei olla ihan yksimielisiä niiden kanojen kohtalosta. No ei olla ihan yksimielisiä joo, mutta ainakin tällä hetkellä mennään nyt tällä tavalla. Kyllä, en mä rupea uhmaamaan heimon tahtoa tässä kohtaa. Lauri, onko tämä kanojen kohtalo ainut asia, joka jakaa teidän mielipiteet leirissä vai onko jotain muutakin ilmennyt? No onhan siellä vähän kränää ollut, että se keittiö on vähän semmoinen paikka, että minne mahtuu tyyliin yksi Masterchef kerrallaan ja siinä Jonionilla ja Sannalla tuli vähän sitten keskustelua siitä, että miten tämä homma pitäisi käydä ja kyllähän se vähän niin on, että kun jos ruuasta tulee jotain kränää, niin kyllä se JJ vähän sillä niin kuin yleensä mukana on. Eli onko Sanna näin, että keittiössä oli kuumana muutakin kuin pannu? Voi olla. Voi olla, että näin pääsi käymään. Nälkäiset temperamentit kohtasivat hetkellisesti, mutta meillä on nyt hommat ihan kyllä hyvin. Me ei osattu ehkä kuunnella toisiamme siinä hetkessä. Miten Tuuli tämmöiset tilanteet leirissä, niin miten ne vaikuttaa siihen ilmapiiriin? No varsinkin ennen skabaa niin olisi ehkä sit toivonut semmoista positiivisempaa ilmapiiriä, että lähdetään hyvällä fiiliksellä sinne kisaan. Et musta tuntuu, että se ehkä vähän otti kaikilta pienen osan energiasta pois, että jotenkin ympärillekin ehkä aistin, että muutkin saattaa ärsyyntyä siitä tilanteesta, koska se on aika turha juttu kuitenkin, mistä se kinastelu sitten lähti. Lauri, teillä on alkuperäistä Kaletonista täällä jäljellä vaan sinä ja Tuuli, niin ootko sä kokenut tätä tilannetta yhtään uhkaavana? No totta kai se on ihan selvä asia, että molemmissa heimoissa on varmasti puhuttu sitä, että jos tulee tämmöinen tilanne, että on ylivoima entisillä heimolaisilla, niin ne käy sitten varmaankin aika järjestelmällisesti tiputtaa sitten niitä toisia pois. Että on se uhka ja varsinkin niin kuin oman nahkani puolesta niin joutuu sitä asiaa kyllä miettimään. Mites Tuuli, onko sulla ollut semmoinen olo, että olisi vähän alakynnessä? No joo, totta kai on tullut sellainen fiilis ja kyllä mä jokainen kerta kun on täällä ollut, niin vähän sellainen paskat housussa.
että ei ole mitenkään turvallisuus niin kuin kovin vahva käsite tällä hetkellä. Mites Jonion, oot sä ehtinyt tutustua Tuuliin ja Lauriin syvemmin? Kyllä mä koen, että me ollaan tässä lyhyessä ajassa, mitä nyt ollaan vietetty aikaa, niin hyvin kuin siinä ajassa voi tutustua tavallaan. Että kyllä me ollaan käyty hyviä, syviä keskusteluja esimerkiksi Laurin kanssa ja myös Tuulin kanssa. Oot sä huolissasi sun asemasta teidän heimossa? No, kyllä täällä aina tietty huoli herää pintaan, kun tänne asti pääsee tai joutuu tänne heimoneuvostoon. Että en mä koe olevani mitenkään täysin turvassa. Mites Sanna? En todellakaan koe. En mä usko, että sellaista käsitettä tässä pelissä on kuin täysin turvassa. Evelina, millä perusteella sä kirjoitat tänään nimen lappuun? Mä aion äänestää tänään sen mukaan, mitä ollaan liiton kanssa sovittu ja myöskin oman fiiliksen perusteella. Selvä. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Lauri, sä saat aloittaa. Ole hyvä. Sä oot kyllä pikkusen liian itsekäs ollaksesi yhtään päivää pitempään tässä heimossa. Sori. Aivan huipputyyppi ja mua harmittaa, että mä joudun äänestämään näin, mutta tää on pelillisesti järkevintä tässä kohtaa. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Lauri. Luetaan toinen ääni. Jonion. Luetaan kolmas ääni. Jonion. Jonionilla 2 ääntä, Laurilla 1. Luetaan 4. ääni. Jonion. Jonion, sulla on 3 ääntä. Se tarkoittaa sitä, että jos sä saat vielä yhdenkin äänen, niin sun matka päättyy. Jonion, sinä olet 6. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyjät Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Jonion, heimo on puhunut.
sinun on nyt poistuttava. Teillä 5 on yhteistä matkaa jäljellä vielä ennen heimojen yhdistymistä. Kerätkää nyt voimanne ja valmistautukaa seuraavaan taisteluun. Voitte nyt poistua. Matkasi ei ole vielä päättynyt, vaan siirryt hylättyjen saarelle. Okei. Nyt on aika yllättynyt ja hämmentynyt ja vaikuttunut noiden heimotovereiden pelaamisesta. Mut sit mä luin sen tekstin siitä taulusta ja heräsi semmonen pieni toivon kipinä tähän hommaan ja en mä kyllä tätä osannut odottaa. Jon. Me ei valitettavasti onnistuttu luomaan semmoista luottamusta toistemme välille, mikä mulla on monen muun kanssa. Mutta mä kuitenkin kiitos vaan tästä matkasta ja toivotan sulle kaikkea hyvää.